Mitä? Kuulinko jonkun sanovan syksy? Hei, nythän on vasta elokuun puoliväli, Ferragosto, eli Italian keskikesä. No, politiikassa sentään tapahtuu tässä pari päivää sitten. Viron uusi pääministeri Kristen Mihal piipahti tuossa takana Suomen pääministerin virka-asunnolla kesärannassa. Ja niin kuin tapoihin kuuluu, niin herrat tietysti ponkaisivat saunaa ja saunassa on aina syntyy kaikenlaista idean poikasta ja kävi ilmi, että Mihal onkin näitä tunnelimiehiä, joten voi olla, että sittenkin tunneli Helsingistä Tallinnaan valmistuu ennen kuin Turun tunnin juna. No, Orpokin siinä kohteliaasti myötäili, että mikä siinä ei ollenkaan hassumpi hanke, joten saas nyt nähdä sitten mitä tapahtuu, nimittäin on sitä maailmassa hullumpiakin asioita tehty, kuten Englannin kanaalin alle tunneli, joka tosin myöhästyi 100 vuotta siitä syystä, että englantilaiset pelkäsivät, että sieltä tunnelin kautta maahan pääsee tunkeutumaan ei suinkaan pakolaisia, vaan tietysti ranskalaisia. Ja kuinka sitten kävikään? No, onhan tämä aika hurja ajatus, tunneli Tallinnaan. Pitää olla tarkkana, että jos sattuu nukahtaa vaikka viimeiseen junaan, ettei, siis Helsinkiin menevään junaan, ettei sitten saman tien jatka Tallinnaan asti ja kaikenlaista tulee miettineeksi. Mutta hurjia juttuja on ollut ennenkin, että aikoinaan joku olisi pitänyt ihan pähkähulluna, että jos joku sanoo, että piipahdetaanpa iltaa istumassa Tallinnassa, no siihen olisi tarvittu viisumi, johon olisi mennyt ainakin viikkoja niin poispäin. Nykyään se on jo kuitenkin arkipäivää, että saas nähdä, kuinka tässä käy. Lappi ja Rovaniemi näyttävät nousevan polttopisteeseen ensi kevään kunta- ja aluevaaleissa, ainakin siitä päätellen, että puolueiden kesäkokousten paikkana Rovaniemi on suosittu. Viikolla siellä kokousti sosiaalidemokraattien eduskuntaryhmä ja ensi viikolla sitten kokoomuksen ministeriryhmä. Nämä puolueiden kokoukset ja niiden koostumukset kulkevat vähän eri tahtiin sen mukaan, ollaanko oppositiossa vai hallituksessa, sillä oppositiossa varsinkin on tarvetta päästä ilkkumaan hallituksen tai valtiovarainministeriön budjettiesityksellä. Ja nyt sosiaalidemokraatit vaatii, että arvonlisäveron korotus 25,5%, sitä pitäisi lykätä syyskuun alusta. No saahan sitä, ja pitääkin varmaan oppositiosta ehdottaa vaikka veroja valtion maksettavaksi, mutta ehkä kuitenkin, jotta jonkunlainen totuuden jyvänenkin tässä säilyisi, niin pitää tietysti muistaa, että SDP itse keväällä kuitenkin esitti arvonlisäveron korotusta 25%. Ukraina on yllättänyt paitsi Venäjän, niin myös koko läntisen maailman valtaamalla 1004 kilometriä Venäjän maata Kurskin alueella. Ja joku voisi ajatella, että tässä taustalla on ajatus siitä, että haetaan asemia mahdollisiin tuleviin rauhanneuvotteluihin. No nyt Korkki TV käyttää tilaisuutta hyväkseen ja tekee oman esityksensä. Mitäs jos kaikki vetäytyisivät omille alueilleen, lähtisivät kotiin ja alkaisivat oikeisiin töihin? Ei se ihan mahdoton ajatus ole. Nimittäin 1800-luvun alussa Ruotsikin katsoi peiliin ja huomasi, että ei ole mikään pakko olla eurooppalainen suurvalta, että aina voi ruveta vaikka vauraaksi demokratiaksi. No, tässä jalkapallorintamalla europelit jatkuvat. Ne jatkuvat Helsingin jalkapalloklubilla HJK:lla, joka rangaistuspotkukilpailun kautta meni jatkoon. Ja seuraava vastus on sitten Färsaarten jättiläisten tappaja Klaksvik. Sen sijaan Tampereen Ilvekselle kävi köpelösti Tukholmassa. Ja miksi näin? No, Ilves hyytyi eläintarhaan Djurgårdenissa. Näinhän se on. Ei villieläintä voi sulkea häkkiin.